tervehdys pitkästä aikaa. Täällä on tänä päivänä sitten korkkasi. Nythän on toukokuun 9. päivä. Elikkä vanerivene on nyt sitten korkattu ja tälle kesälle. Mukavaa täällä on souella. Hiljasta on ollut. Tälle päivään ei vissi Olli on saanut ainakin yhden hauen, että siinäpä sitä onkin. Eli kun varmaan tämän päivän lähestulkoon on tapahtunut. On sieltä tietenkin muutama alamittainen varmaan käynyt jollakin. Ja mutta tämä on vielä. Veen lämpötila näyttää olevan miinus 0,9. Elikkä. Aika kylmää vettä. Tosiaan ei ole tullut kauheasti tehtyä videoita. Pilkillä on tullut käyttöä suurin piirtein kerran viikkoon tuossa. Silloin vielä kun pysty. Nythän ne on jäät sen verran puikko, ettei sinne kannata lähteä. Aaveita tuli jonkun verran. Että eipä siinä. Soutuhommat on ollut vähän lepakoa. Täällä oli sen verran kova pakkaset, että tää oli koko joki oli umpijäässä. Sitten työt on vähän haitanut harrastusta. Ja aina kun vapaa päivä, niin jumala tuuli tuolta pulukkaperältä, eli pohjoisesta, niin hankalapa se on ollut. Tää nyt on neljäs kerta tälle vuodelle, kun on joella. On tuossa ollut vähän tapahtumiakin. Voidaan niitä käydä vaikka tässä välissä vähän mulukasemassa. Ja mitä sitä on käynyt, että yksi mittakala oli jo melko lähellä, mutta eihän se aina onnistu. Mutta joo, menkää te katsomaan vähän kylmempiä kuvia. Minä jatkan tässä auringonpaisteessa lappamista vielä jonkun aikaa. Laski uistimia. Siitäpä se lähti. Kourulevy nutipää. Yllättäen. Toki vähän tiukempi paikka. Saa tästä sillä. Siltä tolopesta irti. Onko iso? Räikkä pois. Tää mittatainen näyttäis olevan. Irtasi. Voi voi. Naisen. No joo, tässä on 3 tuntia tullut
lapettua eiskahtaalle ja kerran sai vaapun pohjaa. Tuulipaino venettävän kauemmaksi ja kauemmaksi, että minä lyön liinat kiinni ja katsotaan, että mitä tapahtui. No siimahan siinä meni poikki. Luulin jo, että kourulevy nutipää jää pohjaan ja ei mitään. Keräsin muut vehkeet pois siitä ja justiinsa kun oli saanut loput siimat sisälle, niin näkyy semmonen oranssi selkä tuolla kelluva. Ja ei siinä mitään. Äkkiä piti lähteä soutaa sitten perään. Ja sieltähän se vaappukin vielä pelastui. Sinänsä hyvä tuuri, mutta vielä ei ole yhtään tappiota tullut tälle reissulle, että plus minus nolla. Mutta joo, eipä tässä tämän kummempia. Pajalla nyt on ollut jonkun verran touhua tuossa ja nyt laitoin vielä tämän isomman venneen, laitoin nyt ensiksi vesille tai leviämmän venneen. Sitten se ojapalon tekemä veneen lähtee nyt tänä päivänä sitten tuossa iltapäivällä alkaa sitä pikkuhiljaa varustelemaan kuntoon, että se on vähän kevyempi soutaa yksin kuin tämä. Mutta mukavahan täällä on. Kylmää riittää, mutta eipä siinä. Siellä on yksi tuulunvalukku auki ja on pari viikkoa. Alkaa jo varmaan sitten jo tulvakin laskemaan. Että silloin saattaa jo alkaa ottamaan muukin kalaa uistimeen kuin tuo hauki ja alamittaiset taimenet. Että ja eipä siitä sitten enää ole kuin parikymmentä päivää, vajaa kolme viikkoa, niin silloin ne yleensä ensimmäiset lohekkia tänne nousee. Mutta joo, yritän tehdä tästä lähtien taas keväällä vähän tihjempää näitä videoita. Tosiaan ollut vähän turhaa hiljaista siellä, että katsellaan mitä täällä tapahtuu. Vai eipä sitä viitekauheasti tyhjää soutamisestakaan laittaa mitään vilmin pätkiä. Mutta joo, hengissä ollaan vielä. Ja videoita tässä tulee, kun vaan tulee jotakin sen arvosta, että kehtaapi niitä tänne teidän näkyville laittaa. Mutta joo, tämä lasku nyt tästä loppuun ja jos ei mitään tapahdu, niin kiitoksia kauheasti, että katsoit tämän videon ja palataan ensi kerralla asiaan. So hei! Lähtihän sieltä jotakin tapahtumaan. Pysyis vaan kiinni. Justiinsa sanoin, että jos ei mitään tapahdu, niin lähdetään seuraavalla videolla. Mutta hei, täällä on kala. Kävi pinnassakin mäiskimässä. En tiedä, onko mittamallia, mutta toivotaan. Aha, tämä kela alkaa. Voi hyvänen aika. Vielä se on. Kelan remonttiin tässä joutui. Ei ole isoa, kun roikkuu peräänsä. No tuuli koko ajan piettää kuitenkin siimaa tiukalla, että rentii. Aukipa se tietä saattaa olla. Kyllä yllättävän keskeltä jokia kuitenkin otti, jos on hauki. Että on kuitenkin virtapaikka. Meinasin jo luovuttaa. Luovuttaa tämä homma, onkaan se enää mitään tuolla perässä. Siellä joku potkii.
ihan niinku yritystä ole. Vähän niinku ehkäpä jopa semmoselta taimenen puljaamiselta näyttää. En tiedä. Karroa löysemmälle, kun tulee lähelle. Tai mehän se on. Varakoukusta kiinni. Älä. No niin. Siihen. Komia taime. Oikein hien. Nyt voisi sanoa, että jes. Näin se on. Vähän leikattu ja olisiko semmonen parin kilon kanssa. Kyllä, nyt on hyvä. Homma aloitettu. Mutta hei, nyt mennään käymään rannassa ja katsotaan siellä pari. Noni. Nyt sitä ollaan sitten rannassa ja siellähän se on. Komion näköinen parin kilon kala. Otti tommosen siniviherseleikäseen taimen malli. Nätti kala. Siitä voi äitien päiväksi tehdä vähän raavia. Käydään hakkea autosta puntaria. Katsotaan paljonko se painaa. Ja samalla otetaan mitat ja muut. Tapsakesille nostelee vissiin kallaa venneeseen. Täällä alkaa vissiin pikkuhiljaa kalat näppimä. Kyllä se siltä jonkun nosti haavi. Hieno homma. Mutta nyt aletaan kattelemaan. Eikö vaan, nostaako se vielä sitä? Oo, nyt vasta nousee venneeseen. Sais helikkakin tuota onko? Saik? Tulta ylhä. Joo, no niin. Täällä alkaa kallaa nyt, iltapäivällä vissi alkaa ottaa. En tiedä, mutta on se satana hiljasta. Oo. Parin kilon kalaa se Tapsallekin tuli. Että. Vähän tämmönen savumuikkumainen tuo väri tuossa ja hilet. Joo, näppärä näköinen uusi. Aurinkokelinen. Joo. Kyllä. Jeps, se oli 60 senttinen. Tuommoseen vaappu paukasi kiinni. Otetaan sitten tota paino. Paljonko kalaa painaa? Mennäänkö 2 kiloa rikki? Kaksi, yksi, viis, nolla. Joo, pikkusen paljon kahden. Joo, hyvä. Jeps. Semmonen. Makia kala. Äitienpäivä kraaviin saa mennä tuo. Ja tota. Katellaan taas seuraavan kerran, kun pääsee soutamaan, niin tehdään videota, jos jotakin tapahtuu. Mutta selvä. Palataan asiaan. Kiitoksia, hei.